oikein ollaan ja mitä täällä oikein tapahtuu? Me ollaan kuulkaas nyt täällä messukeskuksessa, reaktoritapahtumassa. Ja mä oon itsekin erittäin hämilläni. Täällä on hiihtolomaviikot meneillään ja täällä on siis ihan valtavasti nuoria. Mä oon erittäin otettu siitä, että nuoret tulee tällaiseen tapahtumaan ja ensinnäkin, että nuorille jaksaa järjestää, koska tää on tosi tärkeä tapahtuma. Täällä on ihan mielettömän näköisiä nuoria, jotka on jokaisessa pisteestä löytyy vähän jotain. Et tuolla on vähän yökorista ja on, pääsevät pelailemaan mitäkin pelejä. Meillä on sit ihana oma tanssinurkka täällä näin, jossa sit Loistefestivaali on myös mukana. Mitä täällä Loistefestarin pisteellä tapahtuu? No tällä hetkellä taustallakin näkyy niin Akim, meidän oma Akim, joka on vetänyt myös työpajoja nyt Loistefestarien kunniaksi, niin vetää täällä tanssituntia tai tämmöistä tanssityöpajaa, jossa nuoret pääsee sitten mukaan tanssimaan ja pääsee vähän kokeilemaan askelkuvioita. Ja se, mikä tässä tekee ehkä vielä jotenkin spesiaalimman, että Akim on tällä hetkellä ihan ehdottomasti Suomen kuumin katutanssinimi, niin on erittäin hienoa, että ollaan saatu Akim tänne näin ja että etenkin, että nuoret pääsee ihan ilmaiseksi kokeilemaan.